Jotta kuvilla voi tienata rahaa, niin ensin niitä täytyy tietysti ladata myyntiin. Eli lähdetään katsomaan, miten toi Shutterstockin mobiiliapp toimii. Eli täällä on tämmöinen kuin Contributor. Sieltä klikkaa sen auki, kun olet sen siis sinne kännykkään ladannut. Eli tämä on sisällöntuottajille tarkoitettu. Täältä näkyy kaikki, että paljonko siellä on kuvia ladattuna. Sitten sinne voi laittaa tämmöisiä settejä. Eli mulla esimerkiksi on täällä eri maittain jaoteltu nämä kategoriat. Ja sitten mulla on sen lisäksi on täällä ruokakuvia. Ja sitten täällä on sisustusta ja arkkitehtuuria. Ja sitten on tällaisia kuin Objects Close-up Submission Notes. Eli täällä on ihan mosekalaisia kuvia. Täällä on kaikkea ihan esimerkiksi tuonne mukin kuva, sitten on ovenkahva. Eli kaiken näköisille kuville voi olla kysyntää. Että voi olla tosi tällaisia detaljeja ja muita, joka, eli niin kuin kuvatoimisto kuvaamisessa ei ole tarkoitus tehdä taidetta, vaan ihan käyttökuvaa. Ja silloin periaatteessa voit käyttää ihan mielikuvitusta se, että mitä sit vaan niin kuin keksitkin kuvata. No, sit tosiaan näitä kannattaa tehdä näitä settejä tänne sen mukaan, että jos kuvaat eri aiheita, niin se helpottaa sitä asiakasta, jos se tulee katsoa nimenomaan sun portfolioa. Ja esimerkiksi mulla tietysti, että kun mä kuvaan eri maista, niin sit on helpompi, että jos joku hakee vaikka matskua Uudesta-Seelannista tai Montenegrosta, niin ne löytyy sitten sieltä yhden alta, joka helpottaa sitten hänen ostamistaan niistä, että hän voi valita vaikka Uuden-Seelannin kuvat ja katsoa mun, niin silloin hän ei mene sitten niin helposti sinne muiden sisällöntuottajien kuviin, vaan katsoo ensin, että mitä kaikkea mulla siellä on tarjolla. Katsotaanpa vähän sitten tätä ansainta. Homma ja tätä, että miten tänne ladataan kuvia. Eli ensin tuolta kulmasta painetaan vaan plussan kuvasta, ja sitten se menee sinne sun omaan kännykän kuvakansioon, jolloin sä voit palkata sieltä sitten jonkun kuvan, ja sitten painat vaan tuolta lisää. Mä en laita nyt, mulla ei ole siinä. Mulla on täällä valmiiksi ladattuna kuvia, jotka odottaa vielä lähettämistä. Niin silloin mennään aina tänne yksittäiseen kuvaan, ja klikataan sitä ja täällä kirjoitetaan, tämä muuten toimii suomen kielellä tämä appi, mutta aina englanniksi hakusanotetaan nämä tekstit. Kuvat siis, laitetaan kuvatekstit englanniksi. Eli täällä on esimerkiksi tämmöinen, että lisää kuvaus kohteelle englanniksi. Ja silloin mietit tähän, että mikä kuvastaa parhaiten se, millä hakusanoilla mahdollisesti haetaan sitä kuvaa. Että tässäkin se voisi olla jotain airplane engine, on the sky tai jotakin. Sitten täältä haetaan avainsanat ja niitä pitää lisätä vähintään 7 ja 50 on maksimimäärä, minkä voi laittaa. Ja samaten englanniksi se klikataan auki ja tämä antaa avainsanaehdotuksia ja täältä voi valita sitten, jos ne on sopivia. Esimerkiksi tällä tapauksessa olisi niin kuin airplane, aerial landscape photography, niin niitä voisi käyttää, mutta sitten ja airplane, mutta sitten esimerkiksi airport, ne ei oikein sovi, koska tämä on ilmassa otettu kuva. No, jos siitä kannattaa valita ne kuvat, eli siis siitä kannattaa valita ne tekstit, jotka sopii, ne avainsanat siihen. Sen lisäksi voit mennä tänne anna avainsanat, eli täältä voit kirjoittaa sitten itse, mitä sitten haluatkin siihen. Ja sen jälkeen, kun olet tehnyt sen, niin painetaan tuolta vaan valmis. Mä painan nyt kumoa, koska mä en täytä nyt tota. Sitten mennään tänne valitse vähintään yksi luokka. Ja sitten valitaan täältä. Täällä on erilaisia aiheita, on eläimet ja sitten on ihan taustakuvia, muotia, rakennuksia, niin edespäin. No mä esimerkiksi ottaisin nyt tämmöisen lentokuvan kohdalla, niin mä voisin valkata sinne ensisijaiseksi vaikka tämän transportation, eli liikenteen. Ja sitten mä ottaisin toiseksi vaikka holidays, eli sit lomat, koska se sopisi matkailukategoriaan, mutta myöskin sitten tuonne liikennekategoriaan. Voisi olla myöskin teknologia. Ja sen jälkeen, kun nämä kaikki kohdat on täytetty, täällä on myöskin, sitten voi valita, jos on pelkästään toimituksellinen, eli ei saa käyttää mainoskäytössä, tai sitten jos on piirroskuva, tai sitten on aikuisille tarkoitettua sisältöä. Ja jos siinä kuvassa on tunnistettavia ihmisiä, niin silloin pitää ladata nämä kuvan käyttöluvat. Eli mennään tänne. Täältä voi valita aiemmin tallennettuja käyttölupia, eli jos sulla on sama malli ollut aikaisemmin, niin voit sieltä valkata sen.
taikka sitten voit lisätä uuden, jos täällä on lataa kuvan käyttölupa. Ja sitten sinne ladataan se tiedosto mukaan, missä on sitten mallin allekirjoitus. Mutta sitä tosiaan ei tarvi, jos ei ole ihmisiä. Ja sen jälkeen, kun kaikki tarvittavat kohdat on täytetty, niin sen jälkeen painetaan lähetä. Ja sen verran vielä sanon, että tämä avainsanoitus on tärkein osa, että kuvan tosiaan ei tarvi olla välttämättä mitään suurta taidetta, tai on parempikin, että se ei ole, vaan että ihan käyttökuvaa. Mutta se, että se kuva löydetään sieltä kuvapankista, niin siinä tämä avainsanojen käyttäminen on oleellista. Ihan samalla tapaa kuin esimerkiksi Instagramissa hashtagit toimii, niin täällä on sama, että sillä niillä sanoilla on merkitystä siinä, että kuinka se löydetään. Että kannattaa käyttää luovuuttaan, mutta sitten myös katsoa, että hakusanat on relevantteja siihen kuvaan ja aiheeseen. No sen jälkeen, kun olet painanut tätä lähetä, niin se menee, se sun kuva. Ja niin, ja sitten sanoisin vielä semmoisenkin, että kannattaa lähettää kerralla vaikka minimi 10, ettei ihan yksittäisiä kuvia kannata lähettää tarkistettavaksi. Yleensä ne setit vielä tarkistetaankin nopeammin kuin yksittäiset, mutta se helpottaa niiden kuva-editoreiden työtä, kun sinä lähettää isomman setin. Että jos olet vaikka kuvannut tietystä aiheesta enemmän kuvia, niin laita ne kaikki kerralla. Ja sitten karsi jo valmiiksi semmoiset samantapaiset, että ihan kahta samantyylistä kuvaa ei kannata lähettää, vaan vaikka niistä jo itse sitten sen paremmin. No, mulla on täällä nyt näitä ladattuja kuvia, niin sen jälkeen, kun ne on tosiaan täytetty, niin ne menee tänne odottaa tilaan, jossa mulla nyt ei ole yhtään kuvia. Ne tarkistaa yleensä 5 päivän sisällä ne kuvat, että kelpaaks ne myyntiin. No mä lähetin eilen kuvia, 24 kappaletta, ja nyt tänä aamuna niille tuli tänne, että tarkistettu, niin siellä näkyy nyt se 24 tarkistettu, ja sitten täältä pääsee katsomaan, että mitä niistä on sanottu. No, ne näkyy 21 päivää täällä ne uusimmat tarkistukset. Mä kävin katsomassa, niin 20 kuvaa oli mennyt läpi niistä, eli 4 kuvaa oli hylätty. Ja näitä kannattaa tutkia varsinkin silloin, kun oot vielä uusi tekijä, koska näiden hylkyperusteet on sellaisia, että niiden kautta opit sitä, että minkälaista kuvaa haetaan ja sitten sitä, että mikä siinä kuvassa oli mahdollisesti vikana niin sanotusti, että miksi se ei kelvannut myyntiin. Eli täältä tosiaan selviää, että onko syy tekninen syy vai joku muu. Jos nyt katsotaan esimerkiksi mulla ne kaikki 4 oli hylätty samasta syystä, niin kurkataan tänne alle, niin täällä näkyy se. Niin näyttää mulla, että ei hyväksytty näkyvä tavaramerkki, sisältö sisältää näkyviä brändin nimiä tai logoja. No tää on vähän hassu, koska tekoäly tarkistaa näitä. No tässä ei ole mitään brändejä tai logoja, mutta tuossa kahvikupissa lukee ihan, että latte, eli se tulkitsee sen logoksi. Ja mä voisin pyytää sille uudelleen tarkistuksen, mutta ei sillä ole niin merkitystä, että meneekö tämä kuva vai ei, kun mä näitä jemakuvia tuonne heitän. Niin ajan säästämiseksi mä en ole yleensä sitten vaivautunut laittamaan niitä mihinkään uuteen tarkistukseen, mutta niinkin voi tehdä, että kokeilee uudelleen. Ja sitten siihen tekstin kuvaukseen voi vaikka kirjoittaakin sen, että kupissa teksti latte tai jotakin tällaista, niin se voi auttaa sitä tekoälyäkin hahmottaa, että tässä nyt ei ollut kyse mistään niin kuin logosta. Ja sitten samoin kuin ihmisten kuville vaaditaan se lupa, niin samalla tavoin sä et voi laittaa semmosia, missä näkyy joku brändi tai logo, niin niitä ei voi tietenkään mainoskäytössä käyttää semmosia kuvia tai videoita, missä näkyy muita brändejä. Mutta täältä. Ja sitten sen jälkeen, kun ne on tarkistettu, niin ne ilmaantuu sinne sun omiin tänne ladattuihin kuviin. Ups, mennäänpä takaisin tonne. Eli täällä näkyy sitten, niin kuin mullakin 1337 kuvaa, eli mullakin on aika vähän täällä vielä kuvia. Ja tällainen nyt on sitten vaan aina latausjärjestyksessä. Itse asiassa noi uusimmat ei ole vielä tullut tänne, siinä menee pieni hetki aina se hyväksynnän jälkeen, että ne rupeaa näkyyn täällä. Mutta sitten tosiaan niin niitä settejä, eli nyt kun noi tulisi noi uudet kuvat tonne näkyviin, niin sitten mä käyn katsomassa, että mihin kansioon ne sopii parhaiten, tai tarviiko mun perustaa sinne joku uusi kansio, johonka mä sitten laitan ne helpottaan niiden löytymistä sitten sieltä mun omasta portfoliosta. Ja jos et sä ole vielä mukana Shutterstockissa, niin mä laitan ton videon kuvaukseen mun linkkini, ja samoin tonne kommentteihin, niin pääset sitä kautta rekisteröitymään mukaan, ja tietenkin liittyminen on täysin maksutonta. Ja tää mobiiliappi on tosi kätevä, jos se lähettää kännykästä kuvia,
ja jotain kännykällä kuvattuja kuvia, mutta sitten jos käytät järkkäriä, niin se live-versio voi olla kätevämpi ja tietysti jos haluat muuten katsoa niitä isommalta näytöltä ennen kuin lähetät ja monesti se tietojen naputtelu voi olla koneella vähän nopeampaa, mutta katsotaan sitä se live-version käyttöä sitten toisella kerralla.